sä kuvaat siinä? Ollaanko kohta perillä? Kohta ollaan perillä. Mä ohitan tän rekan tästä ensin. Se on mennä ihan simsalabim, niin me ollaan mökillä. Täällä on kyllä. Nyt on muuten porterissa voimaa semmonen letkä tuolla perässä, että tosta kun mä turrautan. No niin, nyt lähetään. On kuule. Kaasu meni sitten pohjaa 3 sekuntia sitten. No niin, no sitten lähtee. Kato, sieltä lähtee muutkin ohi. Ei me pääsekään, kun mä menen edelleen. Kato, kun nyt mennään ja täysin. Nyt tää vauhdihuuma. Ui hemme. Ei tällä näin kovaa saisi ajaa tällä autolla. Kohta ollaan perillä. Paljon se meillä oikeasti matkalla? Ei tästä enää kuin tunnin matka. Kello on vasta 9. Eli 9:ltähän meidän piti lähteä, me ollaan kohta kohteessa. Aina vaan, että kello on käynyt 1 kerran ympäri. Me ollaan vasta Kuopiosta. Toista olisi ehkä päässyt jonnekin tuota noin tonne. Hei, mulla on tässä tämmönen tuota noin niin, en mä tiedä kuuluukohan se jos tuota noin niin tästä. Niin Niklas on siellä rikkonut jo puskurin valmiiksi ja takalasit kaikki lähteneet. Täällä on tota ne tuli ajo-ohjeita. Nyt pelkästään Mikkeliä kohti, siin tulee Mikkeli, sit tulee pari muuta pientä pitää ja sit saatkin kohteessa. Älä poikkea mihkään siitä pääreikiltä. Älä poikkea mihkään. Tuli mekaanikolta ajo-ohjeet. Älä poikkea mihkään siitä ajoreitiltä. Löydetäänkö me perille? En tiedä, johonkin me löydetään ainakin kohteeseen. Se, että missä se kohde, niin sit en tiedä vielä. Täällä huomiseen kello 10 asti aikaa löytää driftingin kohde. Siihen asti voidaan vähän seikkailla. Sillä lailla, että meidän piti lähteä tuonne Kuopioon 9:00. Kello on tällä hetkellä 11:30, eli nyt ollaan semmonen 2,5 tuntia myöhässä aikataulussa ja mä oon vielä menossa yhdelle työmaalle, mutta ei sille maha mitään, että nämä työt täytyy hoitaa ensin, että turha sinne mennä kisoihin, jos työt on niin tekemättä, ne on tuolla takaraivossa painaa mieltä, mutta eli nyt ollaan 2,5 tuntia myöhässä. Ei haittaa. Tämä on harrastus. Tämä on työtä. Työteistö etusijalle aina. Jätkät on siellä tallilla laittamassa jo autoa kuntoon. Oikeastaan tuon Niklaksen autoa. Niklas meni sinne jo. Lähti sinne tallille päin. Ne varmaan menee edeltä sinne Kuopioon. Ja mä käyn tosi. No itse asiassa yksi työmaa järven päässä. Käyn hoitaa sen. Otan piankan ja muksun kyytiin. Ja mä otan sen jälkeen valmiita lähteä sinne Kuopioon päin. Katsotaan pääseekö sinne yhtä lähteä. Että jännä nähdä mitä tapahtuu. Tästä alkaa Kuopion kisaviikonloppu. Driftingin SM-sarjan toinen osakilpailu. Jännä nähdä minkälainen viikonloppu tulee. Ja paljon kelloa? En mä tiedä. Laitaas paljon kelloa. Meidän piti 9:00 tosiaan lähteä ja tässä pakattiin nyt, hei, mä en muistilappua täällä. Löytyi tosta maastaisen. Raidetangon varaus, unohtu.
taakse kallistuksen vaka ja ulkopäät tapit. Unohtu. Jotain varausia. Kaikki unohtu. Kello on nytte. En mennä kelloon. Kello on kännykässä. 1:30. 1:30 elikkä tota noin niin. Paljon me ollaan nyt myöhässä, jos mä 1:30. Mutta tota. Otetaan toi. Meidän tyttö mukaan. 4.5 tuntia ollaan myöhässä. Pikkusen ensimmäiset kilpailut on tulossa ja Biankan kanssa lähdetään mielellään. Mitäs Bianca fiilikset? Seikkailu mielellä. Meillä onkin tosta tota niin, fanituotteet on tuolla autossa. Siellä on nätisti laatikoissa ja vielä tätä yhdellä työmaalla käydään vielä ennen kuin pääsee lähteä, mutta auto rupeaa olla pikkuhiljaa pakattu ja kisamatka ehkä voisi alkaa. Meillä on tällainen tota noin, niin, pankki, millä pystyy maksamaan niin pankkikortilla noin meidän fanituotteet, niin unohdettiin tääkin kotiin, sekin haettiin jo kerran ja mä tein sillä aikaa töitä tuossa järven päässä ja nyt tultiin tähän Mäntsälän kohille moottoritietä ja tää seisahti ihan täysin tää liikenne. Että ei liiku mihinkään. Sinne arvauksia, että milloin ollaan perillä. Että seuraavassa jaksossa ollaan sitten perillä ja pelipaikalla. Tää yksi jakso tulee pelkästä matkustuksesta. Olipa vaikea sanoa. Toiset lähtee lomamatkalle tonne jonnekin Kanarian saarelle tai jonnekin laivalle Pariisiin. Me lähdetään Kuopioon. Istutaan Lahden motorilla ja kuunnellaan Niko hyviä vitsejä. Mä kohta laitetaan vähän musiikkia. Tää on ihan hyvä. Mitäs Neela? Miten siellä menee? Sanoit, että hyvin menee. Vielä toistaiseksi. Hyvin menee. Huomenna päästään kisoihin. Se on pääasia. Ei me tarvita mitään reenejä. Sitten otetaan semmonen leikkaus siihen, kun ajetaan ulos. Totta. No niin, tullaan tallille ja otetaan vielä viimeiset osat matkaa ja sitten voidaankin lähteä. Kello on vasta 5:30. Mä teen tästä tota näin niin. Mä teen tästä myöhästymisestä niin kuin oikeasti taidetta. Jos haluat oppia myöhästymään, niin ei muuta kuin kilauta meikäläiselle, niin mä kerron miten se onnistuu. Miten tän saa? Meneekö? Ei se kyllä. No konepelti aivan se on. Mennään se sinne mennä. Oho! Tuli naaru. Ai ai. No. Sit ovi vaan kiinni. Mä luulen, että sinne tulee muutama muukin naaru vielä viikonloppuun. Se on hyvä. Sit Kuopio. Autokilpailu. Ja autokilpailu. Väsyttääkö? Ei yhtään. Vähän väsyttää. Ehkä vähän kello on 12 ja me tultiin nyt tänne Rauhalahden leirintaloon. Me varattiin tämmönen mökki täältä, mökki numero 77. Käydään katsoa vähän minkälainen tää on.
meidän majoituspaikka. Täällä mä täällä lähetän kun nukkuu joku 6-7 tuntia. Täällä huoneet ihan jees. Siinä on yksi makuuhuone, toinen makuuhuone ja täällä on vessa. Suihku. Kaikki löytyy. Peili löytyy. Piakka löytyy. Tää on ihan jees. Keittiö löytyy. Mitäs purtavaa sä oot meille tehnyt tällä? Mitä sillä palaa? No, tuolta löytyis banaania ja maissikakkuu ja... Leväsen grillille mä haluaisin. Ai ei kelpaa. Suolakeksei. Ei oo mitään. Pikkunen nukkuu täällä. Hyvät on unelahjat. On. Isänsä tullut. Nyt pitäis tulla pois. Laukaselta. No mä en laa. Tää brittapultti oli täällä takana näin päin. Sitten toi oli noin päin tossa. Avolletko? Käs sinne vähän joustoa tulee. Pitäisikö tota... Ajois mä toi... Pitäisikö tää jättää? Olis toi irti kun mä kävin äsken ajamassa? Se oli vaan vähän löysällä, ei mitään hätää. Mitä te teette, Leevi? En kerro! Kerro nyt! Kytkimen ilmaa! Eikö se toimi? Ei. Vittu täällä on muu. Miten Teemu harjoitukset meni? No, tää on vähän huonona tää meidän auto. Älä, mikä Teemu? Onko se särki? No ei voi tiiä, jotakin hyvin hämärää siellä on varmaan polttoaine puolella. Joo. Miten muuten kausi meni? No tämä on aivan ensimmäinen kokeilusessio. Se on niinku ihan kilpaa kilpaa. Tai no joutu kokeilemaan kilpaa. Tsemppiä kilpaa-ajamiseen. Kiitos. Mä sanoin, että mulla ei mennyt moottori rikki, niin mä äkkiä koputin puuta. No oikein. Miten sulla on mennyt ajo? Ihan jees. Minkälainen rata? Siinä on mukkia ja sitten on vähän suoraa. Ja...
No vähän kaikkia. Ihan siis... Ihan ok. Hyvällä fiiliksellä. Kyllä mä oon hyvällä fiiliksellä. Ei mulla joku tsemppiä kisaa. Samoin. Kiitos. Takakelkka oli irti. Se siellä pesämäellä otti itteensä niin paljon, että... Joo. Ajat sä nyt kuitenkin, eikö? Joo. Katsotaan, jos me saadaan kuntoon se. Päivää. Päivää. Miten teillä lajot mennyt? No joo, ihan pintakaan sulla alkuun. Eiköhän se tässä. Katteet aika rauhallisesti. Mikäs moottori sulla on tuo? Se on semmonen Jokke Pegasi. Onks siihen voima? Sopivasti. Joo. Hieno se ainakin. Aika rauhallisen näköistä linjaa kyllä tuli. Tää on semmoista niinku smoothin. Smoothia, mitä muutaman vedon näin. Mites kaukonen ajot mennyt? No, kaksi vetoa vedettiin. Miltä rata tuntui? On se vaikea löytää se oikein vaihdessa. Haluais sen nelosen, mutta yritän nyt kerätä niinku tiedät siinä. Laitetaan tähän se in-car pyöriin. Joo. Tässä ajassa yrittää saada jumalauta nelonen kaappi, vaikka kakkosella lähtee. Niin... Se on aika tiukka toi eka mutka, että se tulee vähän silmille. Se tulee se ykkösklippi ihan silmille. Joo, siinä pitää ajaa tietyllä tavalla. Joo, joo. Vaikea se on löytää sit. Ja pitäisikö yrittää ajaa kolmosella? Vitosella. Vitosella? Meillä on takakelkka paskana. Me lainattiin sun hitsiä, kiitos vaan. Laittakaa kondikseen. Yes. Ajoiks ulos? Häh? Ei, kun pesämäellä ajoin ulos. Se on vieläkin vähän rikki sen jäljiltä. Ai, te ootte lomaillu? Joo. Kirjaimellisesti. Mites teillä on päivä mennyt? Ei tässä mitään. Kuuma ja helvetisti hyttysiä. Se on oikein. Koitetaan tästä. Miten meillä menee täällä juniorin kanssa? Hyvin menee. Nukkuu tyytyväisenä liinassa ja välillä syö. Ja jatkaa unia. Ei oo häirinnyt autojään. Ei yhtään. Se on moottoriurheilulapsi. Hän on moottoriurheilulapsi. Selvästi. Pientä probleemaa, vaan nyt... Minkälaista? Kytkin tuntui vähän luistavan ja mulla tuntuu liikaa pitoa tällä hetkellä, niin vaikea ajaa. Niin miten, miten rata, mitä sä tykkää? Alku pääsee ihan sujuvasti vetämään, pääsee vähän tööttää kaasulla siellä ja sit tulee sellainen pikku sikaan ja se on ihan jotain... Ei sano ääneen, se ei kestä kuvaa. Ja siitä sitten kiihdytetään ylämäkeen ja... Ei mun mieleen. Toivottavasti mennään kesällä hyvin. Joo, mennään vähän tandemiin, vähän hyökkäyksellä sinne kylkeen. Niin. Saa sen fiiliksen. Miten se on? Sanoit, kun tässä oli ehkä fiilis, niin kun sanoit, että se on... Tää on lämmintä on. Ja remontti on. Molempia. No niin, onks homma rokkaa? Solid as rock! Ajetaan tänään. Siellä on hitsattu tukivarsi kiinni. Ei huomattu, oli niin pieni hiusmurtuma tuolla, että sitä ei nähty, mutta nyt se on korjattu. 11-11.20 ryhmä A harjoitus 20 minuuttia. Onko se niinku nyt? Meni jo. Meni jo, ei harjoiteltu. Milloin se on seuraava? 12 vapaa harjoitus. Mut lahjattomat hei reenoa, hei.
mun mielestä niinku tarvii välttämättä, kun on vaan niin taitavia jätkiä. Miten se nyt tohon kylmiltäiveltä ensimmäiseen vetoon? Pakkelle. Joit sä kattaa? En mä näe. Mäkin hän pyytäis kattaa. Vaikea erä tarvii. Kiitoksia lainasta. Kenenkä toi oli toi ralli? En mä tiedä. Tällainen me tarvittais kuule Niko, kato paljon. Mut noitte. Tällainen. Tää ois kova. Tällä jo ostetaan ensi kaudelle sit, kun meillä on taas enempi budjettia. Pyydetäänkö Milkki meidän sponsori? Milkki vois olla sponssina kyllä. Aivan. Ois kova. No on hyvin vehkeä. Niin no. Nää on ihan parhaita. Yes. Herra Pesonen jarruttelee, niin käy tällaisia hienoja. Pesonen on seinä, kun mä joudun vähän himmailla sun. No herra Pesonen, hän se siellä sama mies, mitä kameran takana. En ollut minä. Auto jarruttaa. Porterilla vai tota? Ei ruveta hinaa, kun vedetään tällä taljalla suoraan. Aja porteri tähän. Porteri tähän. Ajetaan niin lähellä, että... Näillä kuljettaja koko 5 minuutin päässä. No mene sinne. Ehe. Niin, mitä sä täällä ehe. Pyörät? Mä kuvaan. Sulla on kuljettaja koko 5 minuutin päässä. Jätetään tää pää autoon. Heippa. Kiinni. Mä käsin jopa käydä, kun se on rettä lavuotis. Torilla tavallaan. Mä luulin, että otti valokuva eikä video. Ai sä otat video, aha. Sepse. Ja sitten kaivinkoneurakoitsija J. Lunki, Quartz Finals ja Rock. Piikillä on. Niklas Wiig, Finn Drift. Nyt vaan Niklas kaikki peliin ja kovia pisteitä viimeisestä veosta. Näkyisi tulee sieltä kohoaa mäkeä ylös. Tulee. Kulmaa, että sitä pikkusen tuomari rakottaa, mutta uskon, että meni kuitenkin ajassa tänne mäen päälle asti, eli pisteet sitä. Ja silloin tulee Wiig Hautanen. Wiig edellä, Hautanen perässä. Wiig hän on Finnriftin toinen kuljettaja. Se oli siinä sitten. Ja katsotaan ensin tämä Hautanen Wiig, kun tänne aikaan. Ja tosiaan tullaan toisinpäin, eli Hautanen edellä viittänässä.